esiriä tänään nähty tässä toisessa juoksussa. Jos on mielenkiintoista nähdä, mikä on Noora Loton päivän virre, mutta hän on tosiaan tilastojen 8. Ja ei kovin kaukana siitä tilastojen kolmannesta neljännestäkään ajasta. Täydet mahdollisuudet EM-kisossa ilman muuta finaali. Neeraj Chopra. Viimeinen heitto, ja se on yli 85. Tuli se sieltä, sitä vähän tilailtiin. Mies käänsi jo selkänsä keihäälle tuossa, kun keihäs oli ilmassa. Neeraj Chopra, Intia, voittaa miesten keihäskilpailun 85-69 on tämä viimeisen kierroksen heitto. Hieno sarja. Ja siinä jo kertaalleen pommitti hyvin lähelle 85, nyt meni komeasti yli. Piti pienen kilpailutauon näin kovan kevään, huippukevään jälkeen. Ja nyt on, tämä oli kolmas kisa heinäkuussa Kaastadissa, kisas kahteen kertaan 84-60, 83-67. Nyt menee melkein, tai lähestulko 86 metriä, on vahvassa kunnossa. Kyllä tämä Lapilaiden kenttä ansaitsee nähdä yli 85 keihäskaaren, ja Chopra sellaisen esittää viimeisellään. 85-69 voittotulos.